Terve. Terve. Tämä on Savustuskoppi. Meidän piilokameramiehet kiertää ympäri Suomea väijymässä tupakoitsijoita ja me istutaan täällä kommentoimassa. Tupakointihan vaikuttaa ihmisen talouteen. Aski päivässä röökiä on noin reilu 1500 € vuodessa rahana. Katsotaanpa, miten menee pakettiauto yrittäjällä Oulussa. No on vakavan näköinen pehtori kyllä siinä, kyllä. Miettii, että se on kumma, että viime kuussa oli vähemmän hommia, eli tuloja oli vähemmän, mutta tupakkamenot on säilynyt suurin piirtein samaan. Ihmeellistä. Sen verran on pitänyt säästötoimenpiteitä tehdä, että kerran viikossa ostaa lehden ja lukee sitä lehteä koko viikon. Saman lehden joka päivä, samalla pakettiauton etuistuin. Tylsähän se on, kun on samat jutut, mutta sudokun täytyy joka kerta eri tavalla. Sekin autoarvo, kun se autoarvo laskee, kun sisällä polttaa. Mutta pitäisi maalauttaa tämä auto ja ostaa röökiä, mutta ei varaa molempiin. Niin jos ostaisi auto ja maalauttaisi röökiä. Ei se kannata sekään. Ei se. Jos vaihtaisi karvapersen röökiin, eikö se ole halvempaa se karvaperse? Se karvapersen tarkoittaa, että siinä ei ole filtteriä. Mutta itse asiassa perseessä olevat karvat, niin nehän nimenomaan toimii filtterinä. Ne filtteröi sitä ulos tulevaa ilmaa. Eli itse ainakin täytyy sanoa, että sen jälkeen kun kasvatin kunnon karvat perseeseen, niin pierut haisivat paljon vähemmän. Eli käytännössähän siis filteritupakkahan pitäisi olla nimeltä karvapersetupakkaa, koska siinä on se filtteri. Oho, nyt pitää karistaa. Mites mä nyt tuo ikkuna tuossa vasemmalla. Siitä jos karistan, missä mulla on rööki on vasemmassa kädessä. Kumpis käsi on nyt lähempänä ikkunaa? Kummalla mä nyt karistan? Ootas, nyt pitää keskittyä. Vasen eiku. Eiku nyt se meni just väärinpäin. Voi, toivottavasti kukaan ei nähnyt. Nyt kyllä ahistaa. Lähden kyllä menee. Mä menen bensatankit lapolla ottamaan sytkäriin lisää bensaa säästösyistä. Joissakin ammattiryhmissä poltetaan enemmän kuin muissa. Itse asiassa Suomessa eniten tupakoiva ammattiryhmä on puliukot. Se on ainoa ryhmä, jonka tuloista yli 100% menee tupakkaan. Toinen paljon tupakoiva ammattiryhmä on prostituoidut. Ja heille se on vähän omituista. Kun vihdoinkin tulee tauko, niin mennään imeen tupakkaa. Kun on koko työpäivä ensin jo imeen. Mutta onneksi, että jos tulee pipiin, niin silloin voi puhaltaa. Eli blow. Muista siis tämä. Ja muista myös, että ei savua ilman Pientä mahdollisuutta joutua kuvatuksi ja kommentoiduksi Savustuskopissa.